Mulla on nyt mitä tulee kotiin, mutta se on vaikea saada kotiin. 155. Onko se turkka? Vai ettei jurkka? Sitten vielä otetaan vielä kerran tuosta. Ei haittaa! Hyvä. Ja sitten hyppy, eli taas kun mulla on Juu, se hyppäs pitkillä korvilla. Joutuu oikein. Okei, elikkä 1 vuosi 2 kuukautta ikäinen koira, vaikkei heti arvaisi. Sisääntulo silloin kun tultiin vietettömästi tänne, varma, Juukasalusta ei vaikuttanut. Harjoitus maalimiehen kanssa kentällä, puolustuskäyttäytyminen itse varmaa, aktivoituu hienosti, tietinvaihto vaihtaa nopeasti, sallisvietin voimakkuus voimakas, hyökkäyskäyttäytyminen varma, otekäyttäytyminen voimakas, rauhallinen, kappailuvaiheessa varma, kanavoinnissa varma. Harjoitus maalimiehen kanssa sisätiloissa ei vaikuta ainakaan negatiivisesti mitenkään. Oikein niin hyvin toimii molemmilla alueilla. Pysyy otteissa varmana ja kuormitettaisiin varmana. Kiitos käynnistä.